Moi! Tämä on uudelleen leikattu versio vuoden 2017 Rommenon ja Lätäsennon erämaaseikkailustamme. Joo, kyllä kuuluu. Tässä versiossa on mukana enemmän paikkatietoa ja muuta mukavaa reissustamme. Tässä videossa laskemme kumiveneellä Rommenon ja Lätäsennon kautta markkinaan. Videossa laskemme kumiveneellä Käsivarren koskissa sekä kalastamme Lapin huikeissa maisemissa. Reissusta muodostui lopulta mielenkiintoinen ja lähes eeppinen kärsimysnäytelmä. Jokainen reissu alkaa jostakin. Meidän alkoi Helsingistä, josta menimme autojunalla Rovaniemelle ja sieltä edelleen Kilpisjärvelle. Kilpisjärvellä meiltä odotti lentokyyti Rommajärvelle, josta varsinainen jokiseikkailumme alkoi. Tämä oli itselleni toinen kerta pienkoneessa ja mukanani olleelle neitokaiselle ensimmäinen. Lento erämaan yli on jo itsessään visuaalisesti näyttävä ja jännittävä kokemus. Lentojännitystämme ei kauheasti lievetänyt lentäjämme antama varoitus kovasta tuulesta ja tulevasta pomppukelistä. Lento Rommajärvelle oli loppujen lopuksi vähemmän kuoppainen kuin pelkäsimme. Harvoin on 30 kilometriä erämaassa sujunut yhtä nopeasti kuin tällä kertaa. Rommajärven lähestyessä lentojännitys muuttui kutkuttavaksi odotukseksi. Mitähän erämaa meille tällä kertaa tarjoaa? Taas ollaan Lapissa. Kumiveneellä lasketaan koskia ja kalastellaan täällä ja katsotaan saisiko jotain kalaakin. Tää on mulle vähän tämmönen erilainen reissu, tän tyyppistä koskaan tehnyt. Siellä näkyy mun seuralainen, joka kalasteleekin siellä ihan hulluna. Katsotaan miten minkälainen reissu tästä tulee. Mutta ei mitään muuta. Nyt ollaan Rommajärvellä ja tästä lähdetään sitten eteenpäin. Rommajärvellä pumppasimme kumiveneemme nopeasti täyteen. Matkaan piti päästä nopeasti, sillä kello oli jo aika paljon. Tavaraa meillä oli mukana vähintäänkin riittävästi. Mukaan mahtui jopa viinipullo, jotta romantiikka ei katoaisi kokonaan itikoiden keskellä. Rommajärven maisemat olivat henkeä salpavat, vaikka sää ei ollut tällä kertaa postikorttitasoa. Minulle tuli sellainen tunne, että tällä voisi viihtyä pidempäänkin. Rommajärvi ja Rommenon olivat alkureissusta melko matalia ja pääsimme heti kahlaamisen makuun. Asian, joka tuli meille valitettavan tutuksi reissun aikana. Koska ilta oli jo pitkällä, etenimme vain pienen matkan matalia koskia pitkin ja leiriydymme ensimmäiseen sopivaan paikkaan. Tarkkaa muistikuvaa meillä ei enää ole, missä leiripaikkamme oli, mutta se oli suunnilleen tällä alueella. Pikaisen teltan pystytyksen jälkeen oli pakko päästä mahdollisimman nopeasti paineesta eroon. Tietenkin siis kalastuspaineesta. Mikään ei voita kalastustuokiota kaunissa erämaassa. Ensimmäinen ilta Rommalla ja sen upeat kosket tarjosivat meille pari pientä harjusta ja tämän mukavan kokoisen, mutta täkäläisittäin alamittaisen taimenen. Rommajärven ja Rommenon maisemat ja kalastusolosuhteet olivat kaupunkilaiselle vähintäänkin täydelliset, jolleivät enemmänkin. Maisemat olivat upeita ja erämaa näytti meille parhaita puoliaan. Tää on ollut tämmönen tunkäpäivä. Kello 16 lähti lento tänne Rommajärvelle ja me oltiin tuossa pari kilsaa. Nyt on leiripaikka tässä Rommajärven ja Rommajoen yläosan ensimmäisiä koskia. Siellä laitettiin vitikot aika kivasti tullut kun tyyntyi. Tähän laitettiin teltta pystyyn ja nyt otetaan tää ilta vielä iisisti ja huomenna jatkuu sitten ja ehkä katso jos ehtis aamulla vähän kalastella, tossa toi on ihan hyvän näköinen mesta.
Aamu aukisi meille vähintäänkin tyydyttävän näköisesti. Aamuaurinko loi katsensa leirimme ja totesimme, että Romman maisemat eivät olleet ainakaan huonontuneet yön aikana. Huonoa Tuurekin aamulla kävi. Tein pienen kalastusreissun Lähikoskelle. Tietenkin ilman kalaa onnea ja palkkiona siitä kaaduin vielä kivikossa. Tappioksi kirjattiin perhokela sekä kamerajalusta. Ilman niitä oli tultava loppureissu toimeen. Aamutoimien jälkeen jatkoimme matkaa. Rommainon yläosa jatkui matalana, joka aiheutti meille jatkuvaa päänvaivaa. Reissulle mukaan ottamamme kumivene-kanotti on 4,5 metriä pitkä ja sitä ei ole suunniteltu koskenlaskuun, vaan seisovassa vedessä liikkumiseen. Heti aluksi tuli selväksi, että venevalinta tälle reissulle saattoi olla väärä. Kumivene-kanottimme jäi monta kertaa pohjasta kiinni mataliin koskiin. Se oli aika ärsyttävää, kun menohaluja meillä olisi riittänyt. Positiivisena asiana todettakoon, että välillä kiviin tarttumiset mahdollistavat myös hyviä kalastushetkiä, jotka toivat meille onneksi myös saalista. Kaloja meille tuli lopulta todella pienellä vaivalla. Vauhtimme oli ilman virallista etenemistavoitetta sopivan kiireetöntä ja päätimme paistaa saamamme harjukset matkan varrella. Tuli muuten nälkä. Romman yläosissa rannat eivät olleet kovin puskaisia, joten hyviä taukopaikkoja tuli matkan varrelle useita. Reissun ensimmäiset harjukset maistuivat nekin mainioilta. Tauon jälkeen sekä sää että Rommaino rupesivat näyttämään pahimpia puoliaan. Kosket olivat meidän isolle kumiveneelle vaikeita laskettavia. Kumiveneemme takaponttonissa olevat evät pyrkivät koko ajan kääntämään veneen poikittain koskeen. Jouduimme muutaman kerran kiperään tilanteeseen kovassa koskessa, josta selvisimme rehellisyyden nimissä pelkästään tuurin avulla. Matka kuitenkin jatkui huonosta tuurista huolimatta. Välillä pääsimme nopeasti eteenpäin ja välillä vähän hitaammin. Onneksi matkan varrella osui hyviäkin tapahtumia. Kaloja saimme tasaiseen tahtiin. Vieläpä ihan hyvän kokoisia. Vuorotellen siimanpäähän tarttui sekä harjuksia että haukia. Isoimmat harjukset olivat lähellä, ellei jopa ylikin kilon painoisia. Yllätyksenä Rommaino tarjosi myös mukavan kokoisen taimenen. Kuvien isohkon taimenen päästiin pois seuraavien retkeilyjen iloksi. Meillä oli jo matkassa 2 harjusta, joten ruokapuoli oli kunnossa. Näin hienon ja ison taimenen tappaminen tuntui siinä kohtaa haaskaukselta. Matkan varrelta tuli siis hyvän kokoista kalaa, joka hieman korjasi reissun raskauden latistamaa tunnelmaa. Pääsimme kaikesta säätämisestä huolimatta melkein Raittijärvelle asti, jonne pystytimme leirimme. Vietimme aikaa ruokaa teiden ja kalastellen. Kaikki kuvissa näkyvät kalat eivät tulleet tästä paikasta, vaikka ne on tässä kuvattukin. Osa kaloista oli ongittu aikaisemmin matkan varrelta. Onneksi myös meidän kotikoskemme antoi kivan kokoista vastusta siiman päähän. Taimen! Mä sain taimenen. Iltaraportin aika. Nyt on ensimmäinen kokonainen päivä Rommainolla takana. Vaihtelevissa tunnelmissa on menty. On satanut ja kaikki ärsyttävintä on ollut ne matalat kosket, kun vene kolisee koko ajan pohja kiville, niin koko ajan pelkää, että se hajoaa. Ja ei uskalla katsoa, minkälaista jälkeä siellä on veneen pohjassa, mutta no se nyt ainakin vielä näytti olevan ilmat siinä.
Toinen ärsyttävä sääongelma on ollut kova tuuli, mikä on haitannut tuota melomista, että on tosi hankala päästä noissa suvannossa eteenpäin. Et koko ajan on ollut oikeastaan vastatuulta ja tuo on aika raskas melot toi kumivenekanotti. Se on ihan tosissaankin kauhua siinä, että pääsee eteenpäin. Varmaan semmonen 10 kilsaa ollaan edetty nyt ja kalasteltu aina kun mahdollista. Ja kalastuksellisesti tämä päivä on ollut tosi hyvä. On tullut isohko hauki ja iso harjus ja iso taime. Ja kaikki reissuun osallistuvat ovat saaneet kalaa. Täällä tosi hienoja paikkoja. Toi alkukosset oli tosi matalia, mutta nyt tässä on ruvennut olla syvyyttä, niin nyt on hauska kivempi kalastaa. Mutta ei se mitään. Huomenna jatkuu ja kuvaillaan lisää, jos pystyy. Siinä on vielä eilisiä harjuksia. Ei viittinyt taimenta tappaa sen takia, kun totakin oli näin paljon jäljellä. Saa nähdä, kaduttaako se joskus sitten. Ja siellä tulee puuro. Tossa on sitten joku, en tiedä mikä tuo on, mutta meillä on mahtava sää. Reissun toinen aamu näytti jälleen hienolta. Tässä vaiheessa meillä ei ollut vielä käsitystä, että edessä olisi yksi retkemme vaikeimmista päivistä. Heräsimme aikaisin ja pääsimme hyvissä ajoin liikkeelle. Päivä alkoi parilla matalalla, mutta helpolla koskella. Niissä joutui hieman työntelemään kiville jäänyttä venettämme, mutta pääsimme silti etenemään hyvällä fiiliksellä. Etenimme nopeasti Raittijärvelle. Koko Raittijärven matkan vedimme uistinta perässä, Suurharjuksen tai Siian toivossa. Toivomme harjusta, mutta pelkäämme haukea. Se taitaa olla näillä vesillä ehkä. Haukihan siellä näyttää olla. Raittijärvi tarjosi meille kuitenkin vain verenhimoisia haukia. Kalastuksellisesti tämän järven ylitys ei ollut häppöinen kokemus, mutta sää oli tyyni ja hieno, joten se korjasi kalastuksellisia puutteita. Lopulta pääsimme melko nopeasti Raittijärven pohjoispäässä olevan kylän luokse. Pitäisikö mennä kuitenkin tuolla, mistä tuo koski? Raittijärven jälkeen meno alkoi vähän haastavammaksi. Joki muuttui paikoitellen kapeammaksi ja joudumme mutkittelemaan paljon. Olimme myös useasti pohjasta kiinni keskellä jokea, joka rupesi jossain vaiheessa antamaan ilosta tykytystä otsasuoniin. Tähän keksisi kyllä rumemmankin sanan, mutta jääköön tämä tunnelmointi tällä kertaa tähän. Kosket antoivat tässäkin sen verran vauhtia veneellemme, että emme tienneet tarkalleen, missä olimme. Kivien väistely kovan vauhdin lisäksi herpaannutti myös tarkkaavaisuuttamme. Onneksi jokea pitkin etenemällä ei pääse eksymään. Tässä olimme valinneet väärän reitin, tarttuneet keskelle pientä koskea. Tarkka paikka ei ole muistissa, mutta se oli jossain kohtaa koskessa heti Raittijärven jälkeen. Irrottelu meni hetki aikaa, mutta niin vakava paikka tämäkään ei ollut, että siinä ei olisi ehtinyt myös kalastamaan. Jumissa ollaan. Tällä kertaa kalajumalat eivät olleet puolillamme, vaan joudumme tyytymään tyhjän heittelyyn.
Pienen nytkyttelyn ja veneennostelun jälkeen pääsimme taas jatkamaan matkaa. Tässä vaiheessa reissua olin päättänyt, että turvaudun enemmän GoProlla kuvaamiseen kuin järjestelmäkameran käyttämiseen. Veneessämme oli koko ajan vettä ja kosken kuohut toivat sinne sitä lisää. Tästä syystä videon kuvanlaatu on paikoitellen heikohko. Pahoittelut siitä. Tuossa oli heti edessä, mulskahti. Matkasimme usean hienon kalapaikan ohi. Välillä kalastimme suvannossa ja välillä pysähdyimme koskien läheisyyteen heittelemään. Kalapaikat olivat vähintäänkin tyydyttäviä. Tällaisessa paikassa on mukava kalastaa, vaikka kaloja ei tulisikaan. Onneksi meillä oli kalatuuria ja saimme kaloja ihan mukavasti. Tästä lisää hetken päästä. Se vaikuttaa aika isolta. Mitään hajua, mikä se on. Mut potkii hyvin ainakin. Potkii. Päivä oli pitkä ja etenemme koskissa hitaasti. Vauhtimme oli huomattavasti hitaampaa kuin olimme suunnitelleet. Useissa koskissa taistelu vei myös huomiotamme sen verran, että emme taaskaan aina tienneet, missä olimme menossa. Olimme kyllä kartalla, mutta emme tienneet missä kohtaa. Iltaa kohti mentiessä alkoi sää muuttumaan sateiseksi ja me väsyneemmiksi. Taistelimme usean kosken läpi ja jossain vaiheessa saimme myös käsityksen, missä olimme. Telttapaikka oli erittäin vaikea löytää, sillä tältä osalta Rommainon rannat olivat erittäin puskaisia. Joka paikka näytti samanlaiselta ja koskia oli vaikea erottaa toisistaan. Väsyneenä tartuimme ensimmäiseen mahdollisuuteen, jonka joki meille soi. Joen rannalta löytyi kohtalainen telttapaikka ja tyydymme sen antamiin mahdollisuuksiin. Olimme ansaneet hieman lepoa ja hyvää ruokaa. Päivä 2 on mennyt vaihtelevassa merkissä. Toi on ollut yllättävän raskasta toi koskissa meneminen. Että on kyllä niinku kanotin kaatuminen pari kertaa ollut tosi lähellä ja tästä lähinnä ei kyllä enää lasketa koskia. Että nyt mennään, talutetaan kanottia tai sitten kannetaan maita pitkin. Sairaan hienon näköisiä paikkoja, tässä on tosi syvää ja on puskaa. Ei paljon enää ihmisten jälkiä täällä, eikä ole mikään ihmekään, ettei täällä aika rankkaa olisi, jos tulisi tonne rinkan kanssa kävelemään. Kalapaikkoja näyttää ihan sikamakeilta, että ei nyt ei vaan pystynyt, että oli pakko päästä eteenpäin. Ja oli niin hidasta tuo koskissa meneminen, että sitten ei päässyt suvantoihin noissa, hengähti vaan helpotuksesta, että ei kyllä yhtään jaksanut kalastaa. Että jos olisin tiennyt, että on näin raskasta, niin en tiedä olisinko tullut tänne. Mutta helpommallakin olisi viikon päässyt. Kohta ruvetaan syömään. Otan kuva, kun sä juot punaviini. Nyt on vedetty lasi punaviiniä, tää kuksallinen punaviini ja yksi latsi safkaa. Vielä on toinen tulossa pyttipannua. Semmosta damagea tuli tuolla Rymyskoskissa, että kahluhousut meni rikki. Ne on pukki 2 paikasta. Se pitäisi pystyä paikkaamaan jotenkin. Jonkunnäköinen paikkaussetti meillä on mukana, mutta en ole koskaan semmoista tehnyt. Että pitää katsoa, saako ne aika kuivaksi. Mutta jos ei saa, niin sitten mennään märillä tassulla huomennakin, että ei se elämä helppoa saa olla. Kyllä se tästä. Toivottavasti.
Nyt mä laitan Kohta syödään taas. Sitten kahluhousun paikkausoperaatio. Tuossa on pari reikää ja sitten jossakin on vielä yksi. No tuli siitä kun Könnys koskissa ja tommonen pakkaussarja löytyi. On eri merkin vehkestä, mutta toivotaan, että paikkaus kestää tän reissun. Reissun 3. aamu alkoi sateisena ja ankeana. Leirikoskemme oli sen verran vuolas ja kivinen, joten päätimme kantaa veneemme sen ohi. Matka ei ollut pitkä, mutta veneen koon ja painon takia on pakko myöntää, että erämaassakin voi vituttaa. Aina retkelle ei ole kivoja auringonlaskuja ja superihkuja tunnelmia, vaikka sen käsityksen saattaa joskus saada sosiaalisen median vaelluspalstoista. Kirsikan kakun päälle toivat hyttyset, jotka tuntuvat innostuvan paljonkin kosteasta säästä ja meidän erämaan riuduttamista vartaloista. Tämä oli muuten Neitokaisen ensimmäinen erämaa Lapin seikkailu. Sellainen on hyvä aloittaa altaan syvästä päädystä. Päätin heittää siis naisen suoraan syvään veteen, vai pitäisikö tässä tapauksessa sanoa syvään koskeen? Meillä käännettyy sitä. Päivä oli kokonaisuudessaan erittäin märkä. Vettä tuli kunnolla ja koskeen lasku oli raskasta. Kuvissa näkyvät kosket olivat helpoimmasta päästä. Kuvissa näkyi koskia, joissa kuvaaminen onnistui edes jollain tavalla. Kovimmissa koskissa joutui melomiseen ja kahlailuun keskittymään sen verran, että kamera ei yksinkertaisesti ehtinyt käyttämään. Kuvat eivät siis kerro koko totuutta, mitä kaikkia matkallemme mahtui. Matkalle osui onneksi myös muutama suvanto, jossa saattoi hengähtää ja elää kuvitelmassa, että tämähän on ihan mukava reissu. Suvannot ovat mukavasti lepoa ja rauhaa muuten hektiseen etenemiseen. Välillä oli mukava ihan vain meloa ilman jatkuvaa kivien väistelyä ja kahlaamista. Päivän varrelle sattuu lukematon määrä koskia, joista osa oli helpohkoja laskea ja osa erittäin vaikeita. Menee nyt on mietoa virtaa. Yritetään päästä silti tonne oikealle. Jarruta täältä, niin se kääntää. Ja kun jarrutat sieltä, niin se kääntää tonne päin. Menee kiven päältä. Jossain vaiheessa menimme jälleen sekaisin, että mikä koske on mikäkin. Sitä vain eteni ajattelematta juurikaan, missä olimme menossa. Just hyvin näyt, niin menee tosi hyvin. Jossain vaiheessa tuli epätoivoinen olo, että täältä ei ehkä koskaan selviä pois hengissä. Joskus taas olo oli positiivinen, ehkä täältä selviäkin hengissä pois. Lopulta sitä vain keskittyy edessä olevaan koskeen ja siitä selviämiseen. Tässä vaiheessa reissua selkäni alkoi olla jo niin sanotusti paskana. Itselläni on selässä pari nikamasiirtymää ja ne eivät tykänneet jatkuvasta kahlaamisesta, melomisesta ja koskessa rämpimisestä. Selkäni alkoi olemaan siinä kunnossa, että itsensä suoristaminen alkoi olla vaikeaa. Kipu ja epätietoisuus siitä, mitä on vielä edessä, huoletti luonnollisesti itseäni. Ei pelkästään itseni takia, vaan myös mukana olevan Neitokaisen puolesta, jolle olin myynyt idean pienestä romanttisesta erämaaseikkailusta. Lopulta pääsimme Lätäsenolle, jossa meno rauhoittui, ainakin hetkeksi, mitä nyt vähän vettä ripotteli silloin tällöin. Päätimme jäädä Munnikurkiolle, ja tässä olikin oikein hieno leiripaikka.
No niin, nyt on taas yksi ilta kärsitty ja on käyty uimassa ja tehty ruokaa ja oltu sateessa. Ja tämä on ollut yksi raskaampia päiviä, mitä on Lapissa viettänyt. Toi on ollut huomattavasti vaikeampaa tuo koskea laskeminen kuin ajattelin. Että ainakin noita matalia koskia niin joutuu tosi paljon taluttamaan ja olen kyynärvarsiin myöten tuolla joessa ja on kaatunut ja särtöjä mustelmilla ja paskana ja kaaluhousut vuotaa edelleenkin ja ei ole kivaa. On ollut tosi väsynyt olo, kun tuossa kannellut. Välillä kantanut puskia pitkin kajakkia ja välillä sitten kahlailut tuolla. Ja tänään tultiin Lätäsenolle ja siinä oli itse asiassa kiva melokko, oli pelkkää suvantoa myötävirta ja tämä on ollut tosi hyvä tää kotateltta, täällä on kiva kun on tila ja Kamilla on hauska tehdä ruokaa, että se vähän lämmittää ja tuo fiilistä ja vähän tekemistä kun hankkii puita tuolta. Mutta jos jotain tuosta haluaa sanoa, niin Romainon yläosa oli tosi kiva paikka. Siellä oli enemmän jotenkin avarampaa ja tuo alaosa oli tosi puskasta ja siinä niin kalastamisen kannalta vähän heikompia. Toivottavasti huomenna ehtii sitten paremmin ja toivottavasti tämä Lätäsen olisi vähän helpompi mennä tuolla kanootilla. Mulla on mukana tämmönen ötökkä täällä. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä myyn tolle tää idea vähän huonosti, että oli puhetta, että kalastellaan ja chillailla ja pistetään tonne riippukeinua ja muuta, että talutetaan kosket, ne on tosi helppoja ja sit kalastellaan paljon ja tosi kivaa. Nyt on ollut tämmöstä. Toukkavaihe menossa selvästi käärtynyt tommosen. Hengissä ollaan selvitty. Se on pääasia. Toistaiseksi. Lähtö Munnikurkiosta seurasi tälle matkalle osuneita perinteitä. Sää oli synkkä, eli pilvinen ja sateinen. Reissu jatkui pienellä kantourakalla. Päätimme, että me koeta onneamme Munnikurkion kanssa. Netistä onkimamme tiedon mukaan se on haastava koski, jota ei kannata kokemattoman laskea. Paikan päällä se näytti kuitenkin kuohuistaan huolimatta helpommalta kuin jo moni aikaisemmin laskemamme kosket. Ainakin siinä oli tilaa ja vettä liikkua. Olimme kuitenkin järkeviä, joten ohitimme Munnikurkion tyylikkästi venettä kantaen. Onneksi Lätäsenon koskessa oli enemmän vettä kuin Rommalla, ja ne olivat sen takia suhteellisen helppoja laskea. Pääsimme etenemään yllättävän kivuttomasti, ja vauhtimme oli edellisiin päiviin verrattuna melko hyvä. Joessa oli yhtäkkiä paljon tilaa, ja venemme ei jäänyt enää yhtä helposti koskeen kiinni. Tämä kuvissa näkyvä silta on Torisenon loppupäässä oleva silta. Silta ei siis ole Lätäsenolla. Lätäsenon pitkien suvantojen melominen ei ollut aina kivaa, etenkään jos oli kova vastatuuli. Se oli kuitenkin mukavaa vaihtelua koskien laskuun ja veneen taluttamiseen. Pitkästä aikaa ehdimme myös kalastamaan, ja kalakin saimme matkan aikana. Jälleen kerran kaloja tuli ilman erityistä kalastamista. Kumiveneen perässä vedettävä vaappu kalasti sen verran hyvin, että uistimen heittelyyn ei ollut tarvetta. Tällä kertaa tein syntiä ja olin laittanut vaapun perhosiimaan kiinni. Onneksi tämä harjus ei välittänyt siitä. Lätäsenossa oli syvyyttä paljon enemmän kuin Rommassa. Tämä helpotti melomista ja reissun luonne muuttui hieman positiivisempaan suuntaan. Koskenlaskuhan voi oikeasti olla ihan kivaa. Välillä aikaa jäi ihan vain olemiseenkin.
Tässä vaiheessa miestymme oli hioutunut sen verran yhteen, että olimme lopettaneet sanallisen kommunikaation. Mitä sitä turhia höpisemään, jos asiat hoituvat muutenkin? Se on mitään, kun tässä on onneksi syvä, kun ei tule nyt kiviä, niin yritetään päästä vähän tuonne oikealle rantaan päin. Niin meillä on eteenpäin, niin mennään vähän pahimmasta pois. Niin joo, kierretään se. Tässä ei pitäisi olla putouksia. Tää menee yli tästä ihan hyvin. Siellä on oikealta. Katsotaan, tuossa oli toi kivi, niin hyvin meni. Synkän päivän, sateen ja huonolaatuisen GoPron takia kuvan laatu ei ole hääppöistä, mutta muistoja ne ovat suttuisetkin muistot. Lopulta pääsimme Pinniskoskelle, jossa oli hieno leiripaikka joen törmän päällä. Tänään on laskettu koskea Lätesonnella ja on mennyt huomattavasti paremmin kuin tuo Rommaino. Täällä on vettä paljon enemmän, niin ei ole joka kivessä kiinni. Kalastamaan ei hirveästi ehtinyt, mutta tuossa oli pitkä suvanto, niin siinä vedettiin vaappua veneen perässä, niin pari harjusta saatiin ruokakalaksi. Niin siinä ne oikeastaan ne kalastukselliset antimet on, että nyt vielä illalla, jos ehtis vähän heittelemään, niin kattoo, kun saa ton ruoan naamaa, että miten lähtee taju. Saat taustakuvana tässä. Nyt mitäs mä tässä turhaan nyt höpöttelen, että pistetään harjus tulille ja syödään ja vähän pyttipannuun ja paistettua harjusta. Sen pitäisi olla ihan jees setki tähän hetkeen. Taas yksi kylmä ja märkä aamu. Eilen illalla yritin vähän kalastellakin tuossa sateessa, mutta lopetin sitten 2 hauen jälkeen, ajattelin, että en jaksa sitten kastua tuolla. Oli haukia täällä ainakin tuntuu olevan tässä lähdössä olla. No nyt taas puuroa naama ja lähdetään koskea alaspäin tonne jonnekin. Toivotaan, että kaikki menee hyvin ja pääsis vaikka Isokurkkien autotuvalle asti tänään. Toivotaan parasta. Haisi niin kohdalla. Heitin tohon. Sää oli jälleen sateinen. Matkallamme osui isoja suvantoja ja koskia. Tällä kertaa veneemme liikkui jo varsin mukavasti. Vettä lätässä oli sen verran, että veneemme vain liukui isojenkin kivien yli, jos satuimme sellaisen päältä vahingossa menemään. Koskenlasku ja melominen oli onneksi muuttunut vähän helpommaksi ja pääsimme etenemään melko nopeasti. Välillä isot kuohut menivät veneemme yli
ja täyttivät sen vedellä. Tämä oli kuitenkin pieni riasa siihen verrattuna, että kumivene oli pohjastaan kiinni keskellä koskea. Kumivene on vettä täynnä raskas meloa, mutta se on onneksi helppo tyhjentää rannalla, samalla kun pitää pientä taukoa. Matkan aikana ohitimme laavun, joka oli Neuhkaman kosken vieressä. Laavun käyttö tässä kohtaa reissua tuntui liian nössöltä. Miten sitä suotta tekemään tulta katetussa tilassa, kun se voi kerta tehdä sateessa märillä puilla? Vähän sinne keskemmälle päin. Vähän on hyvä. Menee itsestään tästä. Jälleen kerran sade kunnioitti meitä läsnäolollaan, ja kosteutta riitti koko päivälle. Ehdimme kuitenkin myös kalastamaan, ja tälläkin kertaa veneen perässä vedettäviin vaappuihin otti hyvin harjukset kiinni. Tällä kertaa ottipelinä oli Rapalan Team Esko punamustassa värissä. Kesäloma! Kesäloman voi viettää monella eri tavalla. Jotkut lentävät etelään lämmön perässä, jotkut lomailevat mökillä ja jotkut tyytyvät kotioloihin. Sitten on niitä, jotka menevät Lappiin sateeseen ja itikoiden syötäväksi. Erityisen suositeltavan loman saa menemällä pienelle jokiristelylle erämaahan. Jos kaipaa puhtia parisuhteeseen, niin täältä sitä löytää. Jokainen viettää kesälomansa haluamallaan tyylillä. Tää kääntyy väkisin. Käännetään se tosta takas. Nyt se kääntyy uudestaan, kun mä otan tuon keula sinne, niin se kääntyy uudestaan. Tässä oli muuten esimerkki siitä, kun virta ottaa kiinni veneemme takapontteneissa oleviin eviin. Jos tarkkuus koskessa vähänkin herpaintui, niin veneemme kääntyi hetkessä poikittain. Tällä kertaa pääsimme jatkamaan matkaa pienen pyörähtämisen jälkeen. Se menee siitä hyvin yli. Ja noiden kahden sitten tämän kiven jälkeen heti oikealle. Yritetään matalalla. Meillä on vähän, niin mennä tuota päin. Ja mä väistän sen. Tää rannan puolelta ohi tästä. Kaikesta säpinästä huolimatta pääsimme lopulta Isokurkion autiotuvalle, jossa päätimme karistaa erämaan kosteuden vaatteistamme. Pitäisikö sen laittaa voita kanssa? Kannattaako sitä tunnetta? Onko se tuhlausta? Paistamiseen. Tässä on semmonen draamakaari ollut tässä reissussa. Tämän piti olla se kalastusreissu, missä kalastetaan ihan sikana ja välillä lasketaan kannotilla jokea pitkin, mutta tää on nyt mennyt vähän toistepäin tää homma. Menty kauhealla vauhdilla, laskettu kumivenekanotilla koskia alas. Ja toi tulvii niin toi joki tossa, että tulee niin nopeasti alas, että kun ajattelee, että pitäisikö ruveta heittelemään, niin on jo sitten niin kaukana, että ei millään jaksa enää melo takaspäin. Niin sitten onkin menty eteenpäin ja on menty eteenpäin vauhdilla. Tänään ollaan tultu Pinniskoskelta tänne Isokurkioon ja 20 kilsaa suunnilleen, vai mitäköhän toi oli. Pitää tarkastaa vielä. Mutta tosiaan ja sadettakin on piisannut joka päivälle melkein. Et alussa oli pari hienompaa päivää, mutta nyt on sitten ollut sadetta. Ja nyt sitten tietysti kun pääsee pois, niin siellä se taivaanrannassa helottaa tommonen
kirkas taivas. Huomenna saattaa olla, että on tosi hyväkin sää. Mutta huomenna on edessä todella piinallinen päivä. Pitää täältä Isokurikolta kantaa metsää pitkin toi kumivene tonne noiden isojen koskien yli. Ja kävin kurkkaamassa sitä matkaa, niin näytti kyllä tosi hikiseltä, että siinä on tavarjat ja kumiveneen sinne saa niin parin tunnin urakka. Ja en usko, että siitä tulee nyt mikään tämän elämän mieluisin eräkokemus, mutta sitä saa miten tilaa. Isokurkion jälkeen matka jatkui veneen kantamisella. Päätimme, että kuntomme ei riitä Isokurkion kuohujen haastamiseen, joten kannoimme kumiveneemme kosken ohi. Tavaraa meillä oli sen verran, että matka piti taittaa 2 kertaan. Matkaa tälle urakalle tuli yhteensä 3 kilometriä. Sen opimme tällä kertaa, että pienessä vitutuksessa aika menee yllättävän nopeasti. Kokonaisuutena tämä urakka tuntui lopulta helpommalta kuin sen etukäteen ajatteli. Se oli itse asiassa helpompi kuin moni muu asia, jonka koimme reissullamme. Isokurkion jälkeen koskissa oli paljon vettä ja pääsimme etenemään hyvin. Muutaman kerran isot aallot toivat veneemme täyteen vettä, mutta kokonaisuutena pääsimme eteenpäin melko helposti. Vähäkurkion jälkeen vastaan tuli koskia, joita emme viitsineet enää haastaa, vaan päätimme vielä kerran taluttaa venettämme. Kuvissa näkyvä tilanne näyttää pahemmalta videolla kuin se tuntui luonnossa. Joessa oli pieni kuoppa, jonne vajosin. Hyvä oli tarkistaa tämänkin kolo. Eihän sitä koskaan tiedä, mitä mielenkiintoista niistä voi löytää. Meillä oli kummallakin yllämme Ursutin kuiva välipuku, niin pienet uimiset koskissa eivät märkyyden takia juurikaan haitanneet. Tässäkin oli pienestä uintireissusta huolimatta mukavan kuiva olo. Pieni uintireissu sekin piristi kivasti mieltä. Vähäkurkion jälkeen meno muuttui hetkeksi rennommaksi ja taas kerran pääsin nauttimaan auringon hellyydestä. Asiaan, johon ei ehkä koskaan kyllästy, etenkään sadepäivien jälkeen. Loppumatkamme oli pelkkää suvantoa ja sitä erämaa tarjosi meille noin 15 kilometrin verran. Raskaan koskelaskun jälkeen ennakko-odotukset tälle osuudelle olivat kovat. Sen piti olla helppoa, sillä virta vie meitä eteenpäin. Näin ei kuitenkaan käytännössä ollut, sillä Lätäseno tarjosi meille reissun lopuksi vielä napakan vastatuulen. Sen verran napakan, että ilman melomista kumivenemme halusi mennä vastavirtaan. Siispä tartuimme nöyränä meloihin ja räpistelimme vastatuulessa parhaamme mukaan. Tässä vaiheessa, kun etenemme suvantoa pitkin, on hyvä tehdä yhteenveto reissusta. Mitä jäi käteen, vai jäikö lopulta yhtään mitään? Kalastusta meille tuli vähemmän kuin ennakkoon halusimme. Tosin kaloja tuli sen verran, että sitä olisi voinut syödä joka päivä. Eikä niiden koossakaan ollut mitään valittamista. Sen puolin olimme oikeastaan erämaan kanssa sujut. Sää olisi voinut olla parempi, mutta siihen ei voi itse vaikuttaa, niin jätetään se kitinä sen osalta tähän. Meillä oli hyvät varustukset, joten varsinaista kylmää ja märkää emme kaikesta huolimatta kokeneet. Venevalinta tälle reissulle olisi voinut olla erilainen. Koskenlasku olisi ehkä syönyt vähän paremmin, jos käytössämme olisi olleet backraftit tai joku muu koskeen suunniteltu kapine. Toisaalta veneemme kesti tämän reissun, vaikka se sai erittäin pahoja osumia käsivarren kivistä. Reissu oli vähän liian raskas ollakseen täydellinen eräreissu. Vaikka itselleni fyysinen rasitus on tärkeää ja se on osa jokaista eräreissuani, niin tämä oli aavistuksen liian raskas. Ei tämä liikaa kunnon päälle ottanut, mutta selkävikani ei tykännyt tästä reissusta. Reissun lopussa selkäni alkoi olla jo aika huonossa kunnossa. Jos reissu olisi kestänyt vielä päivän tai 2, niin en ehkä olisi pystynyt kävelemään veneestä pois omin jaloin. Kaikesta huolimatta pääsimme lopulta markkinaan. Vaikka tämä ei ehkä ollut onnistuneen reissumme,
niin tämä kokemus ei taatusti unohdu koskaan. Niin kuin ei muutkaan Lapin-reissut, joilla on haastanut itseään erämaassa. Kaikkien reissujen ei tarvitse olla täydellisiä. Itselleni on tärkeämpää, että yrittää aina uusia juttuja ja oppia uusia asioita. Oppia tällä reissulla tuli kyllä kylliksi. Reissun viattomasti mukaan lähtynyt treffiseurakin on pysynyt kuviossa, niin ei tätä täydellisenä epäonnistumisena voi pitää. Parin kuukauden tauon jälkeen olimme jo uudella seikkailulla.